Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. On paastonajan ensimmäinen pyhä ja pyhän aihe on Jeesus kiusausten voittaja. Viime keskiviikko, tuhkakeskiviikko, johdatti meidät paaston aikaan ja nyt on lila värinä meillä, kärsimyksen väri. Ja tämä ensimmäinen pyhä meille opettaa heti siitä, että Jeesus kulkee kärsimyksessä, kulkee kiusauksissa, kulkee paholaisen hyökkäysten alla, mutta hän ei lankea, hän kulkee sen tien täydellisellä tavalla, niin kuin isä oli hänelle toimeksi antanut. Sen lisäksi, että hän on kulkenut itse lankeamatta tämän vaikean tien, hän haluaa nyt olla kantamassa meitä, jotka kuljemme koettelemuksissa, kiusauksissa. Meitä, jotka olemme langenneet. Hebrealaiskirjeen sana on tänään erittäin sieluhoidollinen. Siellä meillä tulee se jae, mikä on kenties joillekulle teistä myöskin ollut elämän varrella kovin rakas. Tänään meille sanotaan, koska hän on itse käynyt läpi kärsimykset ja kiusaukset, hän kykenee auttamaan niitä, joita koetellaan. Mikään inhimillinen ei ole vierasta Jeesukselle. Hän tuntee sinun elämäsi tuskat ja vaikeudet, haasteet, kärsimykset ja kiusaukset. Hän tietää, missä sinä kuljet, minkälaisia askeleita sinulla on elämässäsi ollut juuri ja minkälaisia askeleita sinulla tulee olemaan. Kaikki on hänen silmänsä alla ja ne ovat hänelle tuttuja asioita. Siksi sinä voit luottaa, että tämä Jeesus ei sinua vierasta. Hän ei millään tavalla halua sinua pois luotaan, vaan hän antaa armonsa jälleen kerran. Saamme käydä Jeesuksen puoleen tunnustamaan syntimme, tunnustamaan sen tosiasian, että olemme häntä vastaan rikkoneet, olemme käskyt laiminlyönneet ja meidän saastamme on ilmeistä pyhän Jumalan katseelle. Saamme tunnustaa nämä asiat ja kuulla sitten Jeesuksen vastaus synninpäästön sanoissa. Taivallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen sovintoveren tähden. Ole turvallisella mielellä. Meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, joiden synnit te annatte anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Sen tähden sinä saat uskoa, että synnin päästö, jonka sinulle julistan, se on Jumalan anteeksiantamus. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja tämän anteeksiantamuksen julistan sinulle, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Oi Isä kaikki valtias, maan taivaan luoja vauvias, on Herruuttasi täynnä maa, ja taivas soi sen kunniaa.
Rukoilkaamme. Herra meidän Jumalamme, sinä annoit poikasi joutua kiusauksiin ja ahdistuksiin, jotta hän voisi kiusattuja auttaa. Vahvista meitä niin, että hänen avullaan voittaisimme pahan hyökkäykset. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Nouskamme kuulemaan tämän pyhän Raamatun sanaa. Vanhan testamentin luvukappale, se on Jesajan kirjan ensimmäisestä luvusta, sieltä jakeesta 16 jakeeseen 20. Peseytykää, puhdistautukaa, tehkää loppu pahoista töistänne. Ne ovat aina silmissäni. Lakatkaa tekemästä pahaa. Opetelkaa tekemään hyvää. Tavoitelkaa oikeudenmukaisuutta. Puolustakaa sorrettua. Hankikaa orvolle oikeus. Ajakaa lesken asiaa. Tulkaa, selvittäkäämme, miten asia on, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Jos te taivutatte mielenne kuulemaan minua, te saatte syödä maan hyvyyttä. Mutta jos kovetatte mielenne ja torjutte minut, miekka syö teidät. Herran suu on puhunut. Tämä on Jumalan sanaa. Jumalalle kiitos. Pyhän epistolateksti, eli kirje, teksti on hebrealaiskirjeen toisesta luvusta, sieltä ja 9 ja sitten 17-18. Armollisen Jumalan tahto oli, että Jeesuksen oli kärsittävä kuolema jokaisen ihmisen puolesta. Niinpä hänen oli tultava joka suhteessa veljensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi armahtava ja uskollinen ylipappi, ja hän voisi Jumalan edessä sovittaa kansansa synnit. Koska hän on itse käynyt läpi kärsimykset ja kiusaukset, hän kykenee auttamaan niitä, joita koetellaan. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Jeesus Kristus, autuuden ja armon.
nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia. Markuksen ensimmäisestä luvusta sieltä kaksi jaetta, 12 ja 13. Henki ajoi Jeesuksen autiomaahan. 40 päivää hän oli autiomaassa saatanan kiusattavana. Hän eli villieläinten joukossa ja enkelit pitivät hänestä huolta. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Armo ja rauha meidän Herraltamme, Jeesukselta Kristukselta kaikille meille. Joskus kun lukee Raamattua, saattaa aluksi tulla kokemus siitä, että kuuluuko tämä minulle, tai tuntuu etäiseltä joku Raamatun kohta, tuntuu ehkä vieraalta, ja saattaa jopa kysyä, että miksi tämä kerrotaan minulle. Tästä tämän päivän evankeliumista eräs tuttavani kerran sanoi tähän tapaan. Hänelle tilanne oli hieman kuin merisään kuuntelemista. Merisää on muuten yksi radion upeita ohjelmia, ja sen yksi viehätys piilee siinä, että se ei oikein kosketa ollenkaan. On kiva kuunnella, mitä tapahtuu jossain tuolla Suomenlahdella, kun itse on turvallisesti sisämaassa, eikä oikeastaan kuulu mitenkään omaan elämään, miten siellä tuulet puhaltaa ja paljonko on asteita. Mutta on leppoisa kuunnella merisäätä. Se on jotenkin kotoisa ohjelma monien mielestä. Nyt evankeliumi ei saisi missään nimessä jäädä kuin merisääksi, ikään kuin mukavaksi kotosaksi ohjelmaksi, joka tuolla sivussa jossain kulkee, mutta ei juuri kosketa omaa elämää. No tänään evankeliumiteksti, siitä voisin väittää, että se osuu sinun elämään, minun elämään, mitä suurimmassa määrin, vaikka ehkä heti alkuun ei tule sellaista ajatusta, että miten minä tästä voisin saada jotain. Näin lyhyestä evankeliumin sanasta, ja siinähän ei oikeastaan kerrota muuta kuin, että Jeesus on erämaassa. Mutta lähdetään katsomaan. Siellä on paljon aarteita meille. Meille kerrotaan aluksi, että henki ajoi Jeesuksen erämaahan. Markus käyttää hyvin vahvaa sanaa tässä. Henki ajoi on meillä suomennettu, mutta tuo sana voisi myös tarkoittaa ihan tällaista pois heittämistä. Sana tarkoittaa ulos ajamista, pois heittämistä. Ja se tapahtuu Pyhän Hengen toimesta ja voimasta. Jeesus pois heitetään erämaahan Pyhän Hengen voimasta. Väkevä persona, Pyhä Henki. Eli Jumalan pojan kulkeminen erämaahan ei tapahdu sen takia, että sielun vihollinen, eli perkele, väkisin veisi hänet. Tai että kiusaaja johtaisi johonkin ansaan sinne. Vaan, niin kuin sanoin, kyse on siitä, että Pyhä Henki ajaa pois heittää Jeesuksen erämaahan kiusattavaksi. Paholainen ei vie häntä autiomaan, vaan Pyhä Henki heittää hänet sinne. Että kyse ei ole tällaisesta jin ja jan taistelusta, jossa olisi hyvä ja paha tasapuolisena. Tai se ei ole sellainen maisema, mitä tietynlainen rokkikulttuuri hyvin usein kuvaa lyriikoissaan, että on kova taistelu menossa maailmassa hyvän ja pahan välillä ja jännitetään, kumpi tässä vie pidemmän korren. Jumala on Jumala ja paholainen on paholainen. Tässä ei ole mitään asetelmaa edes olemassa. Se on Raamatun totuus meille. Myöskin tänä aikana, kun me näemme maailman pahuutta, katsomme uutisista ja ehkä myös oman elämämme pahuutta, oman synnin, jonkun läheisen synnin, pahuus tulee meille kenties hyvinkin lähelle. Jeesus on kaikkea tätä suurempi. Ja tämä pahuus ei ole siinä mielessä ongelma Jeesukselle, että hän ei voisi mitään tehdä sille tai hänellä ei olisi voimaa puuttua siihen. Tai että hänellä ei olisi maailman lopussa valta tuomita pahaa pois.
Yksi näkökulma tähän evankeliumitekstiin on se, että mitä tässä on taustalla. Niin, Markuksen evankeliumissa tämä kohta ajoittuu siihen, kun Jeesuksen kaste on juuri tässä tapahtunut. Heti kasteen jälkeen Jeesus joutuu autiomaahan koeteltavaksi. Ensin on kaste, on taivas auki. Muistat sen kohdan ehkä sieltä. Ja sitten sen jälkeen heti erämaahan kiusettavaksi. Tässä pari vuotta sitten, kun maahamme tuli turvapaikanhakijoita vähän enemmänkin, ja täälläkin kirkolla meillä oli, ja on edelleenkin itse asiassa, kastekouluja menossa heille, niin muistan muutamankin tilanteen, missä tämä tuli mieleen, että ensin on ollut kaste, ja sen jälkeen on jouduttu erämaahan. Oli irakilaisia, afganistanilaisia, jotka tulivat Suomeen ja Pyhän Hengen vetämänä tulivat kiinnostumaan siitä, kuka Kristus on, mikä on kristillinen usko. Ja sitten kävimme kastekoulua täällä muun muassa. Ja sitten heidät kastettiin lopuksi. Valtava upea juhla. Ja sen jälkeen elämä vaikeutui ihan valtavasti. Sen jälkeen alkoi todellakin erämaan vaihe. Tuli monenlaiset kiusaukset myöskin, haasteet. Ja siirun vihollinen käy kimppuun. Siis tämä on monen havainto ja se on ihan raamatun totuus juuri näin, että kaikista meistä taistellaan. Ja tässä tapauksessa, kun maahanmuuttaja oli tullut, olivat hylänneet islamin, niin totta kai he olivat sitten perkeleen näkökulmasta tämmöinen kohde, mihin, joka kimppuun erityisesti hän sitten kävi, ettei hän menetä heitä. Ja toki meidän rukouksemme edelleenkin on heidän kohdallaan hyvä olla, että he saisivat edelleen raamatun sana ja ehtoollisen äärellä kasvaa ja Kristukseen kiinni. No, tämä tuli mieleen siitä, että on kaste ja sitten onkin vaikeat ajat, on erämaakausi. Tämä on hyvin tyypillistä ja sitä ei pidä pelästyä, jos näin käy. Pohditaan hieman tätä erämaata. Markus mainitsee erämaan yhteydessä myös villieläimet. Tuon alueen eläimistöön kuului runsaasti myös ihmisille vaarallisia petoja, siis Israelin alueella. Karhuja, leijonia, susia ja hyeenoitakin. Roomalaiset sitten metsästivät myöhemmin näitä sieltä pois. Muistan erään kirjoituksen lukeneeni, missä todettiin, että leijonia on ollut jopa ihan tyypillisesti Israelin alueella, mutta sitten roomalaisten sirkusten tällaisten näytäntöjen tarve oli niin suuri, että sieltä ne kaikki metsästettiin pois. Ja joku ehkä muistaa sen, että nämä samat leijonat ovat saattaneet hyvinkin olla sitten kristittyjen turmana roomalaisten järjestämänä vainojen aikana. Vanhassa testamentissa profeetta Jesajalla on viittaus erämaahan, kun hän puhuu tästä tulevasta Messiaasta, eli Jeesuksesta. Jesajan kirjan luku 35, sieltä alkaen ensimmäisestä jakeesta, aavikko iloitsee, autiomaa iloitsee. Aro riemuitsee, se puhkeaa kukkaan, kuin lilja kukkikoon maa, se riemuitkoon, huutakoon ääneen. Sen osaksi tulee Libanonin kunnia, Karmelin ja Saaronin ihanuus. Kaikki saavat katsella Herran kunniaa, meidän Jumalamme ihanuutta. Eikö ole valtava hieno Jesajan sana siitä, että nyt tämä Messias kulkee erämaassa ja erämaa iloitsee siitä. Todella hieno kuva. Ja nyt kun tähän vielä liittää sen ajatuksen, että Jeesus on kaiken elämän lähde.
ja hän tulee erämaahan. Siinä on valtava kontrasti hienolla tavalla. Jeesus tuo erämaahan elämään. Yksi näkökulma päivän evankeliumiin on sitten se, että Jeesus toimii jälleen täydellisesti. 40 päivää hän on erämaassa, aivan kuin Jumalan kanssa 40 vuotta oli erämaassa Israelin lähdettyä Egyptistä tai Jumala vapautettu heidät vankeudesta. Ja matka kesti 40 vuotta. Muistatko, mitä tapahtui tuon Israelin erämaan vaelluksen aikana? No, siellä oli monenlaista vaihetta, monenlaisia hetkiä. Yksi niistä on se, että kansa kapinoi Jumalaa vastaan. Nyt Jeesus on erämaassa. Hän ei kapinoi Jumalaa vastaan. Hän ei lankea. Adam ja Eeva lankeavat täydellisissä olosuhteissa. Me olemme omine kiusauksinemme samassa veneessä kuin Adam ja Eeva. Ja me lankeamme. Jeesus ei lankea, vaikka hän on kaikkein vaikeimmassa olosuhteessa. Erämaassa, nälässä, janossa. Hän ei lankea. Toisin kuin Adam ja Eeva paratiisissa, mahdollisimman hyvässä tilassa, paratiisissa nimenomaan, sanan mukaisesti. Ja he lankeavat. Jeesus todellakin on toisenlainen. Hän on täydellinen. Jeesus ei ollut teräsmies, vaan ihmiseksi tullut Jumala. Eli hän tuntee kaiken tämän vaivan. Nyt on väärä luulla niin, että Jeesus kulkee erämaassa kuin tämmöinen teräsmies, joka vaan siellä sitten mitään pahaa tuntematta, mitään vaikeutta kohtaamatta käppäilee pitkin vuorien rinteitä ja näin. Hän on ihmiseksi tullut Jumala, joka kärsii, joka tuntee, joka on juuri sen tuskan keskellä, missä mekin olemme. Mutta hän ei lankea. Hän pysyy lojaalina isälle näissä kaikissa koettelemuksissa. Kuolemallaan ja myös elämällään Jeesus täyttää lain ja hankkii pelastuksen kaikille meille. Miksi erämaahan? Erämaa ja sen kiusaukset liittyvät suureen kokonaisuuteen tässä. Hieman jo viittasin tuohon äsken siinä, että Jeesuksessa on kaikki elämä. Hän tuo kaiken elämän. Nyt muistatko Raamatusta kohdan? Aika paljon aikaisemmin tätä Markuksen evankeliumin kohtaa, kun Jeesus kulkee erämaassa myös. Nyt viittaan siihen, että alussa Jumala loi taivaan ja maan. Ja sanotaan, että maa oli autio ja tyhjä. Ja siitä alkaa siis luominen tai luomisen alku. Vanhan testamentin ensimmäinen sana, Bereshit, tarkoittaa alussa. Mutta se voi tarkoittaa myös esikoisessa. Ja Johanneksen evankeliumi sitten kommentoi tätä asiaa sanomalla, että Jeesuksessa kaikki on luotu. Kaikki on luotu hänen kauttaan. Eli siis jo siellä alussa, kun maailma luotiin, maa oli autio ja tyhjä, sanoo sana, siellä Jeesus on autiomaassa jo. Ja mitä tapahtuu luomisessa? Kaikki luomakunnan ihmeellisyys tehdään. Ja Jeesus on se, jonka kautta kaikki tehdään. Nyt tämä samainen Jeesus on autiomaassa ja jälleen Jumala lähettää hänen uutta luovan sanansa, eli Jeesuksen poikansa siis, maailmaan, vainon, erämaan, kiusausten keskelle. Ja lihaksi tullut Jumalan sana aloittaa uuden luomisen. Siis uusi luominen alkaa tapahtua, kun hän tulee. Ja tämä ensimmäinen luominen on tietysti siellä Mooseksen kirjan ihan alussa, eli maailman luominen ja nyt uusi luominen.
koska tässä on lankemus välillä ja tarvitaan uutta. Ja tämä samainen Jeesus tulee uudelleen luomaan. Eli hyvin mielenkiintoinen ajatus tämä erämaahan menevä Jeesus. Ja sitten kun siihen lisätään vielä se, että hän tulee meidän erämaahan ja hän tulee meidän läheistemme erämaahan, joka ei tarjoa, siis ihminen luulee tästä maailmasta löytävänsä merkityksen, tarkoituksen ja todellisen veden, niin hän ei sitä täältä löydä, joten se on erämaa. Nyt Jeesus tulee ja hän tarjoaa kaikille sitä elävää vettä, sitä elämää, mikä tekee erämaasta vehreän. Siis iankaikkisen elämän vehreys. Toki Jeesus olisi voinut välttää tämän. Hän olisi voinut jättää menemättä erämaahan, missä saatana koitti häntä saada lankeamaan. Mutta Herramme suostui tähän ahdistukseen, koska hän tiesi, että hänen piti olla kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin. Hebrealaiskirje, toinen luku, siellä 18 jae, ja sitten myöskin neljäs luku jae 15. Siis hänen piti olla kaikessa yhtä parjattu, kiusattu, vaivattu kuin mekin. Hän ei mene jotain oikotietä, vaan hän tulee ihan tätä samaa tietä kuin sinä ja minä. Ihan tätä samaa tuskien taivalta, mitä me, plus sitten tietysti koko maailman synnit ja kaikki mahdollinen, mitä hän kantaakaan. Eli Jeesuksen tie nimenomaan kulkee tänne erämaahan. Hän on kuin me, mutta hän ei lankea. Vielä näitä näkökulmia tähän riittää. Tämä on hyvin, hyvin rikas teksti, niin kuin huomataan. Ja tämä näkökulma liittyy sitten Vanhan testamentin asioihin vielä, nimittäin Mooseksen kirjan, kolmannen Mooseksen kirjan asioihin. Siellä sanotaan, että suurena sovituspäivänä kansan synnit, ylimmäinen pappi, luovuttaa tämmöisen synti uhri kauriin päälle. Ylipappi laskee molemmat kätensä päälle ja tunnustaa Israelin pahat teot ja rikkomukset. Tämä kauris lähetetään erämaahan, eli se vie pois synnit. Synneistä pitää päästä eroon, on tämä idea. Ja nyt se kauris uhrieläimenä vie ne erämaahan pois. Ja koska Kristus Jeesus oli nyt tullut Jumalan kertakaikkiseksi syntiuhriksi ja kansan syntien kantajaksi, myös hänet oli ajettava tai heitettävä sinne erämaahan. Eli tässäkin on yksi syy, siis että Jeesus menee erämaahan, niin hän toimii kuin tämä uhri kauris, joka ottaa synnit ja vie ne pois. Se on tätä suurta kuvaa, että synnistä pitää päästä eroon. Se on ihmiskunnan suurin ongelma ja vaikeus. Ja se vie meidät kadotukseen, koska pyhä Jumala ei siedä mitään epäpuhdasta ja pahaa syntistä. Me tuhoudumme, jos meiltä ei sitä oteta pois. Ja nyt Jeesus sen tekee. Ja kulkee lopulta sitten ristille. On uhri kaikkien meidän puolestamme. Niin, että meidän synteihin on sovitus. Ja paaston aika vienyt tätä kohti, Golgataa kohti. Ja nyt me koko ajan opimme lisää, mitä se tarkoittaa, että Jumalan poika tuli ja kulki ristin tien ja ylös nousi. Palataan lopuksi merisäähän. Kuten sanoin, sitä on mukava kuunnella etäisenä kotoisena ohjelmana. Ihan lapsesta asti sitä on tullut kuunneltua ja se on semmoinen, joka tuo jollain tavalla rauhaa. Yksi syy on se, että se on niin kaukana tosiaan. Koska itse olet ollut Jussarön saarella tai Uuttöössä tai Harmajalla, ja koska se merkitsisi jotain, että mitä merisää niistä kertoo, ei ainakaan itse omalla kohdallaan ei ikinä ollut. Ehkä sinulla voi olla harvinainen tilanne, että olet niillä paikoilla ollut. Mutta siis se on kiva ohimenevä asia, mutta ei mitään muuta. Nyt sanoma Jeesuksesta on aivan dramaattisesti toisenlainen. Sinun elämäsi keskelle porautuu tämä sana. Jumala on lähellä. Ja sinua ei koskaan unoheta.
ja että Jeesus on todellinen syntien kantaja ja elämällä on tarkoitus. Jeesus kutsuu nyt. Nyt paaston aikana haluan rohkaista ottamaan Raamatun ja vaikkapa Johanneksen evankeliumi avata tai sitten mitä muuta oletkaan siellä lukemassa. Saadaan käyttää aikaa sen aarteen ahmimiseen ja siinä on siunaus. Luther sanoi, että yksikin pisara, Kristuksen verta, riittää sovittamaan koko maailman synnin, eli myös sinun syntisi. Oikein sanottua paaston aikaa, Jeesus on täydellinen. Me saamme käydä ylistämään Jumalaa tunnustamalla uskomme apostolisen uskontunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Tänään kun on meillä kolehtikohteena evankeliumiyhdistyksen kotimaan työ, niin mä ajattelin pikkusen avata meidän tätä nettisivua, koska mä epäilen, että sä pääset nettiin, koska sä tätäkin kattelet. Niin käypä katsomassa Slöy, ja sitten täällä on kotimaa. Ja täältä löytyy kaikenlaista messuihin liittyvää nyt on tässä. Esimerkiksi messut netissä löytyy, sitten on messuyhteisöt. Mennään kattoon täältä. Täällä on koko Suomen yhteisöt esiteltynä. Täällä on monenlaista eri paikoilta. Sitten täällä on tietysti meidän Lahti siinä, kyllä. Ja täältä voi tutustua meidän muihin yhteisöihin myöskin ja kaikkeen muuhunkin toimintaan, tämän lähetystyötä ja kotimaassakin eri ikäisille monenlaista raamattukoulutusta ja ripareista ja nuorisotyöstä myöskin ja näin. Sitten katsotaan vielä täältä. Tämmöinen löytyy kuin Jumalan palvelukset verkossa. Eli nyt voi kiinnostaa monia se, että mistä löytyy näitä meidän verkko-Jumalan palveluksia enemmänkin, niin YouTubesta kyllä, mutta sitten täällä on ihan meillä Slöyn sivusto, johon on kerätty hienosti. Täällä on nyt sitten vaikka Tampere, Helsinki ja tässä Turku, Tampere, Lahti ja viime pyhäinen siinä, sitten Turusta. Sitten on myöskin englannin kielellä kansainvälistä messua tai Jumalan palvelusta. Ja täältä voisi kurkkailla myöskin näitä vähän meidän kotimaan työn asioita. Eli tänään mahdollisuus tukea evankeliumiyhdistyksen koko Suomen työsarkaa, että evankeliumi tulisi tässä maassa kuulluksi mahdollisimman monen kohdalla. Jeesus, tapehe, rie mu sydämeni, kuule
käykäämme yhteiseen esirukoukseen. Herra, me tuomme eteesi meidän keväämme, meidän ilomme ja surumme. Tuomme eteesi ne, jotka ovat menettäneet läheisiään, ne, jotka ovat sairaina ja jotka ovat yksinäisiä. Jeesus, muista niitä, jotka ovat työttömiä, ne, joilla korona tekee arjesta hyvin vaikeaa. Rukoillaan yrittäjien puolesta, jotka ovat taloudellisesti tiukilla tällaisina aikoina. Rukoillaan perheiden puolesta, koulunkäynnin puolesta, lasten ja nuorten kohdalla. Herra, me pyydämme varjelusta ja siunausta avioliittoihin. Kuule, kun tuomme näitä erityisiä pyyntöjä rukoukseen. Siunaa, Herra, tätä ihmistä, joka pyytää siunausta lapsellensa, jolla on vaikea tilanne. Rukoilemme tämän lapsen puolesta ja pyydämme Jeesuksen veren puhdistusta, Herra, pelasta ja auta. Sitten me tuomme tämän ihmisen, joka on hädissään lapsensa tilanteesta palvelukodissa, jossa on haasteita. Siunaa, Herra, että asiat järjestyisivät ja siellä ei kiusaamista tai mitään muuta hankalaa eteen tulisi. Jeesus, siunaa tätä tiettyä lasta, joka tässä, jonka puolesta äiti rukoilee. Herra, me pyydämme johdatusta ja varjelusta tämän ihmisen elämää, jota häpeä sitoo, joka on häpeässä kiinni. Jeesus, vapauta tästä asiasta ja anna sinun leposi tulla kaikessa hänen elämänsä keskiöön. Siunaa tätä ihmistä. Me rukoilemme tämän tilanteen puolesta, jossa erästä ihmistä moititaan ja syrjitään ja syytetään. Rukoilemme siihen, että tämä tilanne muuttuisi ja kulkisi parempaan suuntaan ja nämä asianosaiset ihmiset ymmärtäisivät, mitä ovat tekemässä. Siunaa, Herra, tätä ihmistä, joka on tällaisen kohteeksi joutunut. Me rukoilemme meidän Lahden Lutterin kirkon puolesta ja tämän työn puolesta täällä. Anna, Herra, viisautta nyt korona-aikana suunnitella toimintaa ja näitä pienehtoollisia ja muita asioita. Herra, me rukoilemme nimikkolähettiemme puolesta, Melasten perheen puolesta, Tiina Latvaraskun puolesta, eli Inkerin kirkon ja myöskin Japanin työn asiat tuomme tähän rukoukseen samalla. Jeesus, siunaa, että koronan alla ja kaikissa muissakin haasteissa siellä olisi viisaus toimia ja anna voimia niille alueille. Herra, paranna ne, jotka ovat sairastuneet koronaan tai muihin sairauksiin ja anna voimia. Ja anna ennen kaikkea uskon vahvistua niin, että ihmiset löytäisivät hädässään toivon sinussa. Me rukoilemme Israelin puolesta. Herra, siunaa Israelia niin, että se näkisi sinut Messiaana. Anna rauhan pysyä siellä rajoilla. Me tuomme ne ihmiset sinun eteesi, jotka tässä mielessä meillä on. Meillä on ehkä joku tietty nimi, joku tietty ihminen mielessä ja Jeesus, hänet me haluamme sinun käsisi tässä jättää. Herra, kiitos siitä, että sinä kuulet meitä ja sinä olet luonamme ja me saamme turvallisin mielin asiat eteesi tuoda Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Jatkamme rukousta Jeesuksen opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
ota vielä vastaan Herramme siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Saat lähteä rauhassa ja palvella Herraa iloiten.